Mikä liikuttaa? Rumuuden ja kauneuden häilyvä raja. Se kaunis kappale, joka kiinnittyi minuun kesänä, kun olin 14, enkä ollut vielä kertaakaan värinyt hiuksiini. Epäolennaiset faktat sinusta. Mitä näet ja koet paljastaa sinusta enemmän kuin se, missä synnyt ja milloin. Ristiriitaiset eleet suhteessa lauseisiin. Määrätietoiset painonsiirrot. Tasaisen kauniina kaavana toistuvat identiteettikriisit. Kuinka minulla on lupa kertoa ja ennen kaikkea jättää kertomatta. Kosketuksen moninaiset sanat. Ne tiistai-aamut, kun en ole varma, onko se mieleni vai kaupunki, joka on täyttynyt kauniin hennalla sumulla. Valokuvat, jotka eivät ikinä pysähdy paikalleen, vaan huokuu saneen vielä 3 vuoden jälkeen hetkestä. Jatkumot, jotka toistaa itseään niin epäloogisella tavalla, että se muuttuu minulle loogiseksi. Kuinka eri tavalla ihmiset kokee läsnä olevan hetken. Toisilla on aikaa takertua seiniin kolahtavaan valoon, samalla kun toiset keskittyy siihen olennaisempaan. Vai onko mikään kuitenkaan olennaisempaa? Elämän mahdollisuudet ja arvaamattomuus. Se liikuttaa.